huomenta vaan taas kaikki pitkästä aikaa. Kello on 4.52, lähettiin tässä Nennin kanssa taas ajelemaan haukkukoukkeisiin. Nyt järjestetään semmonen kuin Haminalahden ja Metsolan metsästysseura täällä Kuopiossa haukkuun. Lähdetäänpä kahtomaan mitä meillä tänä päivänä täältä käytiin. Sattuisiko tuuri, että löytyis ne kunnon metä tai että kunnon alue tuolta, josta niin vois saa haukkuun. Viime viikon loppuun meni vaan peikillä yhdellä pyyhaukulla ja yhdellä 3 minuutin pyyhaukulla ja 41 pistettä siitä saatiin, että siitä ei paljon kerrottavaa ollut. Katsotaan mitä päivä tuo tullessa. Palailen varmasti sitten tuolla maastossa tapahtumia, jos sattuu tapahtumia olemaan. Mutta kiitos, hei! Hei, moro vaan kaikki. Haukkukoissa on käyty ja siinä istuu nykyinen uusi muotovali. Niin haukku tänne lintu 2, 68 pistettä. Tuli taas yksi muotovali jo pohjanpystykorvia Suomeen lisää. Tästä on hyvä jatkaa Ninnin kanssa syksyllä. Ei kun vaan kohti seuraavia kisoja. Kyllä tämä tästä. Moi moi!